Morjesta. Tervetuloa työmatkamonologiin numero 2. Viime kerrallahan oli loppupeleissä tosi silleen mielenkiintoinen matka, että siinä tuli toi autoasia yhdessä välissä ja sit siellä olisi ollut Eskon kopukka, mikä olisi kanssa ollut ihan kiinnostava juttu silleen. Ei vitsi, mun vaihteet räklättä. Tuleekohan tästä nyt sit vaihde-episodi. Silleen niinku... Joo, kyllä toi vähän räklättää toi vaihteisto. Niin, en tiedä siis tänään, että onko yhtä siistejä juttuja kuin viimeis, kun tuli kaikkea tuttua vastaan ja oli silleen niinku jotenkin jännä sattumusten sarja ja jäi jotenkin hirveän positiivinen vaibi. Mut se mitä mä en muistanut siinä sanoa oli se, että illalla kun katsoin fillariin, niin toi perään toi liukuva dropoutin yksi pultti oli löystynyt ihan sikaa paljon. Se on varmaan löystynyt jo Joensuussa. Ja sitten toinen juttu, niin vaihteisto oli niin päin prinkkalaa kuin olla ja voi. Rajoitun ruuvit oli missä sattuu. Ja sitten se oli niinku indeksoitu niinku mahdollisimman oikein. Mistä päästään vaihteistojen eroihin. Et SRAMin vaihteisto ei olisi varmaan ikinä toiminut tolleenkaan. Mutta kun tässä on Shimanon palikoita, niin päin honkiakin säädettynä toimii ainakin jotenkin. Tää sää on ehkä parempi kuin ikinä. Ihan parasta ajaa. Viime reissulla tuli hirveä työmatkatempo. Sähköpotkulautaa vastaan. Nyt oli Kalle silloin sähköpyörä. Jouduin ottaa sen tossa ylämäessä kiinni. Katoin kun se polki vaan välillä. Ei voi olla luomulla. Näinhän se ollu. Tää on hirveetä. Tää herättää ihmisessä jotakin mystisiä kilpailuviettejä, mitä ei edes tiedä olevankaan. Plus mä unohdin mun juomapullon työhuoneen hyllyn päälle. Siinä olisi ollut litra vettä. Onneksi on joku puolen litran pullo. Ja sitten toinen varapullo, joka on vaan unohtunut reppuun. Mut tää on kova peli. Juna menossa tossa oikealla. Tänään pitäisi tulla Surlyn Corner Bar. Saa nähdä, päästäänkö tekemään vielä tankovideo tänään. Viimeksi name dropata lokaalin laakerikauppias Roppola. Erittäin hyvä puli. Löytyy myös linkustolaakereita, täpsyjä, kaikkea. Ei ole maksettu mainos, vaan vinkki. Paikallistuntemusta pari pisaraa. Loput pientä kiitollisuutta. Mennäänhän nautiskelee uusiksi. Vähän tuot proppii hiljalla. No niin. Let's see. Löysän tuu tuonne takanakki. Et mikään hälyttävä, mut semmonen sniitu vähän. Mikäs tässä oli homma?
onko tää joku uusi tämmönen local trail juttu. Työmatkan varrelle sijoittuu tällaista herkkua. Pitääks täällä nyt käydä sit aina singlet räkkäämässä? Tällä kertaa vois mennä jopa tonne päätyihin. Jaksaiskohan? Ois kyllä kovaa käydä ajaa vähän teknisempääkin. Menee kyllä tuo kotiin siirtyminen ja sen corner barin hakeminen varmaan vähän myöhäiseksi. Jos tekee sille. En tiedä. Mieli tekis kyllä. Se kyllä iso koukkaus olisi. En tiedä. Hämähäkin se edit naamassa. Mistä täällä on tällaista? Rönsyä ja rösöä. No miksi se nyt alkaa taas temppuilla? Mä en kyllä tajuu näitä vaihteita, mikä näissä on niin vaikea. On tot joka välissä joutuu säätää. Pitäis kyllä lyhentää tota vaijeri kuorta sitten. Osuisiko se paremmin? En tiedä. Mut on kyllä hieno keli. Täällä metässä on vielä mukavasti viileämpää. Mä sen oo päässyt tota kohtaa läpi. Oli hitti. Yes. Tää on kyllä kaunis paikka, ei pääse mihinkään. Yks ehkä kauniimpi. Mä muistan oikein, että tässä ylärinteessä on joku ihan semmonen niinku ajamisen väärti juttu. Oliko se semmonen, että kannattaa ajaa tällä pyörällä? En menis takuuseen. Täällä ollaan. Kohtaan se selvii. Nokko siihen ei ainakaan onks oo. Oo tällä. Vitsi kun näistä ei tii, mikä menee, minne menee. Semmonen lunchi, että nyt meni vierin. Joo. No täällä on nokko siis. Onks se tossa? Se oli siihen. Sykkeet ihan tapeen, 105.3. Päädyin vetää Saaristokadun. Siihenkin tuli sähköpyörä. Mulla on trackeri päällä. En tiedä, onks toi tyhmää vai supertyhmää. Vitsi, et lähti kyllä jaloista mehun. Vesikkuunko tuon pukhammasta.
aika laimea työmatkamonologi tällä kertaa. Ei kauheasti mitään ihmeellistä. Se cornerbaari on vähän niinku käsittelemättä. Se on niinku sen arvioitu saapuminen on tänään. Tässä on tankonauhaa kävin hakemassa. Proon 2,5 milliä vahvaa tämmöistä teippiä. Ja sitten toi itse tanko tuli, siis corner bar. Sori noista uhma-ikäisen äänistä. La Chouette varmaan, en mä tiedä miten tää sanotaan, mutta Pariisi. Oli tämmönen paketti tänään. Eikö sä olla tässä? Sitten mä huomasin, että poleessa on tommonen pikkunen dentti. Eikö sä olla tässä? En tiedä milloin toi on tullut. Mut aika tollain pintanaarmuhko. Tää on monesta kohtaa saanut vähän kyytiä. Olisiko johonkin mä en silleen ole huomannut, että se ei ole kaatunut. Tai mitään. Mä en oikein tiedä mikä toi on. Mutta ei pitäisi vaikuttaa kyllä toimintaan. Boksiin. Minkälainen? Toivottavasti tässä tuli mukana nyt ne palat, millä toi adapteroidaan. Eli siis, oi vitsi, vähänkö siistiä, tähän on tullut tollanen. Jotkut vaan tietää, että mistä asiakkaat tykkää. Mä näytän heti, kun mä saan tämmönen. Vähän cool. Tää tulee kyllä tohon pyörään kiinni ehdottomasti, vähänkö siistä. Tässä on corner bar ja sitten täällä välissä on varmaan ne. Joo. Tanko adapteri hilppeet, että sen saa. Hyvä kun säästetään tässä pahvissa tälleen, mutta se hirveen muovipussi. Kaikkea ei voi tietty saada. Sitten mutta se ei mitään. Tässä on vaan nämä palat. Tässä ei ole mitään muuta kuin nämä palat. Eli jos joku nyt ei ole oivaltanut, niin siis pariisilainen kauppa. En ollut ikinä ennen kuullutkaan tosta. Ja siis tosi hyvä palvelu. Sitten luki vielä toi kiitos paljon tossa. Että ne on niinku opetellut valtavasti suomeen. Ja tälleen. Joo, tossa on noin nappari kilkkeet. Näin. Tossa on näköjään, tossa on kans tommonen dentti valmiina. Se sattuu tietysti aina näissä. Edennyt tämä projekti.
en ole ihan varma näistä kahvoista, mihin kohtaan ne kansis pistää, mutta varmaan vähän tälleen niin kuin side sweepin. Jotenkin myötäisesti. Ehkä. Eniten mä mietin tuon jarrulle, että kumminkin riittävyyttä. Toi menee kyllä aika tiukkaan kulmaan, mut auttaisiko toi, jos toi pitäisi eri välistä? Aika tarkoin tätä. Ikinä hyvä. Etujarrus on just sopivan pituinen toi letku. Keskelle, mutta...